Yhdessä mietittiin, mitä nyt tehtäisiin. Rahat oli loppu ja soppa oli syöty ja keikkoja kaivattiin. Kimpassa päätettiin, Raksalle mentäisiin. Laudat sojoon ja pennit pinoon nyt joukolla tienestiin. Köyhän pojan sarras soi nyt salaa. Pomo huutaa hommiin rivakasti. Yksi päättää oikis vaihtaa alaa. Minna kesti kahvituntiin asti. Korttia pyydettiin, mitä nyt tarpeisiin. Pomo koli naurun ja loppu tuli laulun, me paikalta poistuttiin. Paisuina kuljettiin, tuttavaan lokaliin. Duuni meni pommiin, me kyllästyimme hommiin ja kitarat kaivettiin. Köyhän pojan sardas soi nyt jälleen. Päivä vaihtuu huomaamatta yöhön. Ystävä kun laulaa ystävälleen, silloin kukaan ei voi mennä työhön. La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la.